No niin, kalastusvälineitä. Tässä on tämmönen Berkeleyn kangaslaukku ja tuolla on tommonen joku pakki. Aloitetaan tästä Berkeleystä. Tässä on joku kiinalainen huono vaaka. Sitten täällä on monitoimityökalu. Tuolla on teippiä. Tuolla on lohitahnaa. Sitten raite. Sufrix, gyro, siimaa, kuitua. Täällä on lippoja. Blue Foxin tämmönen. Sitten tässä on tällainen euron juttu. Joku tällainen Blue Foxin. Täällä on kalikoket kalalla. Joku kalikoket jigillä. Joku tällainen Pete Lottoa muistuttava, mutta ei ole. Joku sellainen. Sitten tällainen Super Vipraxi. Oho. Tuossa. Sitten kalikoketti. Perus. Tällainen toinen vähän isompi. Kalikoketin tuplalippa. Leppäkerttu. Sitten tässä on Mepsi, tuollainen Mepsi. Toinen vähän eri värinen Pepsi. Ja sitten täällä on tällainenkin Pepsi. Sitten. Nää on sama. Kumihandskuja. Lisää pihdit. Jotkut pihdit jo. Beruggeita. Ja sit vielä Rapalan linkkari. Oliks täällä? Joo, täällä oli vielä. Aha, siinä on joku lippu. No, näytän sekin tässä. Tommonen eurolippa. Ja tämmösiä kiinalaisia perukkeita. Sitten mennään tänne isoon taskuun. Vau, se kansas välillä. Tää on jigit ja pinikalat. Tästä tommosia 2 kappaletta. Ton värisiä jigejä. Stormin kumikaloja. Toukkajigejä. Ja koukkuja. Noin. Kuvataan tän nopeasti, et joku jaksaa kattoo tää. Veten ruoikoistin. Uistin. Sitten krokodaili. Tällainen pronssivärinen. Tällainen krokodaili. Tommonen krokodaili, missä on helmi.
Tommonen muut ilman helmeä krokodaili. Aika uusi krokodaili. Tollanen. Tollanen roikkoysti. Sitten tällainen joku vanha pete. Sitten petelotta. Aika hyvä. HPK. Tämmönen Stormin vaappu. Tossa on tollanen vaappu Stormilta. Tommoset 2 pientä vaappua. Tossa on tämmönen salkkari kuhaa. Tämmönen aika hyvä. Sitten täällä on joku ihan surkea. Tossa on rattlingi. Tossa on 2 pientä rattlingia. Ja tässä on tämmönen 2 Laxmannia. Vähän eri pituisia, mutta silleen. Joo. On täältä vielä tää yksi. Joo, tää on lusikoita. Tommonen lusikka. Tollanen itse maalattu roihkoistin. Tollanen lusikka. Tollanen. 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 Tällainen euron lusikka. Sitten minnouspuuneja. Tollanen. Minari. Sitten tällainen aika iso minari. Tää on 2 tommosta. Tää on Kuusamo, Räsänen ja joku toinen. Ja sitten on tällainen. Noin. Ollaan me sit käyty tää pakki läpi. Toivottavasti ollaan me varmasti käyty läpi sitä. Sitten tamppakin vuoro. Sitten joo. Tommoset lipat. Tää on aika kaikkea tästä. Mitä mä en kauheasti käytä. Tommonen. Tollanen. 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 Tällainen. Tällainen. Tällainen painava. Sitten tommonen joku salmon. Sitten täällä alhaalla tämmöstä ultramarin monofiilisiimaa ja surkeita. Fishermanin pihdit. Sakset. Fiskars. Puukko. Mikä on todella puhasteessa. Se on paino. Täällä on pilkki. Koukkuja ja lukkoja. Koukkuja. Joo, eli siinä taisi olla aika lailla mun kalavehkeet. Virveli nyt ei tullut tähän, mutta ei se nyt varmaan niin kauheasti haittaakaan. Joo, semmoset ne on. Ja voitte laittaa tonne alas, että toi jotain kommentteja
tälleen, että mitä nää äkkiä on ja tällä näin. Joo, tää tuli vähän myöhään, tää video, mutta ei se haittaa varmaankaan kauheasti. Joo, ja silleen, eli moro.